Moi! Perjantai taas kerran ja videoblogauksen aika. Tässä on pari perjantaita jäänyt väliin noiden pyhien vuoksi, mutta nyt ollaan taas aikataulussa ja pyritään jatkamaan kerran viikossa. Tällä kertaa otetaan muutama uutta tuotetta tuosta verkon kautta. On parhaillaan CES 2016 käynnissä ja siellä on muutamia ihan varsin kiinnostavia tuoteutuuksia, etenkin Nikonilla tällä kertaa. Logististen haasteiden vuoksi voi vasta nyt käydä läpi tämän Lenovon Yoga Tab 3 Proon tabletin. Ja mä oon tätä muutaman kerran testaillut, mulla tää toisen kerran tässä käytössä. ja Se mikä mua tässä niin kiinnosti, miksi mä tän halusin, oli nimenomaan se, että tässä on videotykki. Mut mennään ensin noihin tuoteuutuuksiin. Tosiaan nyt on CES 2016 parhaillaan menossa siellä on muutamia mielenkiintoisia julkistuksia ollut. Muun muassa Nikonilta tuli D5. Heidän ykköstykkinsä ja, ja tuota se mikä siellä oli merkille pantavaa, niin tekee 4K-video. Ja sitten mikä tietysti kiinnitti huomiota, niin kohtuu se korkea iso 328 000 iso. Nämä on silleen niin kuin hassuja, että ne on ihan käsittämättömiä lukuja, kun muistaa minkälaisia herkkyyksiä filmi, aikaan oli. Että silloin pohdittiin, että voiko, nyt 800 edes käyttää jossain tilaisuudessa, kun se on niin rakeinen. Että varmaan jossain vaiheessa tulee menettää merkityksessä, että päästään todellakin vielä tästäkin korkeampiin isoihin ihan käyttökelpoisesti myöskin tämä on 20 miljoonaa pikseliä tämä kamera ja suhteellisen nopea 12 freimiä sekunnissa niin, että on vakaaja ja, tosiaan käytössä. Kosketusnäyttö, mikä on ihan fiksu juttu. Ja sitten toinen oli tämä D500, joka on ilmeisesti kuluttava. vähän huonosti tunne näitä Nikonin kameroita, mutta mä ymmärtäisin, että tämä on tää on tuonne, tuota Canonin vastaava, jo 7D Mark 2 vastaan kilpaileva. Ja tässä myöskin 4K-video, joka rupeaa olemaan semmonen vähän niin kuin must näissä kameroissa nykyään. Se on aika, aika olennainen asia kyllä, kyllä, videokuvauksessa, se helpottaa niin monia asioita. Mutta ihan mielenkiintoista nähdä, miten nämä teemme menemään. Mutta itse asiassa kaikkein mielenkiintoisin kamera, minkä Nikonin julkisti, oli tämä niin sanottu Key Mission 360, eli Action Camera-sarjaan, eli GoPro on kilpaileva. Mutta se, mikä tässä on kiinnostavaa, on se, että tämä myöskin tekee 360 videoa. Eli tämä on Action Camera, joka tekee 360 videoa. Ja jotakin YouTubesta katselin näitä esimerkkejä, heidän niin Nikonin tekemiä mainosjuttuja, niin on kyllä varsin makeita juttuja. Ja tämä 360 video on yksi semmonen, joka ihan varmasti tulee olemaan kova juttu tänä vuonna. Että et nyt on niin paljon kameroita tullut, ja, ja nyt varsinkin tämä, tämä niin pistää homman ihan uudelle levelille. No sitten, pitkään on odotettu, että milloin se nyt sitten tulee. Olympuksen 300-millinen lasi, joka on tietysti sit vastaa, vastaa 600-millistä. Tässä on mun hyvä esimerkki siitä, siitä, että mikä on se, se ero näissä. Että tässä on peruskokonen 600-millinen ja tässä on sitten sitä vastaava myöskin. Ja se, mikä tässä on, on tosi kiinnostavaa, on se, että, että yleensä Olympuksessa rungossa on vakaaja. Ja on se edelleenkin. Mutta tässä on vielä, että myös tässä lasissa on vakaaja, jolloin päästään esimerkiksi OMDn 5.2. versiolla kuuden aukon vakaajaan ja sitten EM1 päästään, päästään neljään, äh, anteeksi, viiteen aukkoon. Hintaluokka on, on tuossa, että mitä se sitten euroissa tekee. että yleensä euroissa samaa luokkaa, että ne on aika lähellä noin dollaria noin tänä, tänä, päivänä, niin se todennäköisesti on, on aika lähellä tota se hinta. Mutta varsin mielenkiintoinen, että, et odotan niin olla, kun pääsen testaamaan se, että onko minulla itselleni, itselleni tälle tarvetta, niin en ole ihan varma. Aika vähän tulee kuvattu sellaista, missä tarvii, tarvii, 300 tai 600 milliä, mutta ei sitä koskaan tiedä, vaikka tämmöisen hommais, mutta testaamaan on, kyllä ehdottomasti haluan sitä päästä. No sitten Kodak, joka, joka on menneiden aikojen suuruus, niin julkisti varsin mielenkiintoisen kameran, eli Super 8-kameran, joka on analoginen kamera, ihan normaali. Näyttää kyllä aika, aika niin kuin digi, on diginäyttöjä ja, ja vaikka mitä. Mutta se mikä tässä on hauskaa on, on se, että jos katsoo tätä, että you buy it, shoot it, ship it, we process it, can scan it and deliver it. Eli vanha kodakki tyyli on ikään kuin tullut takaisin, että painakaa nappia, me teemme loput. Musta on, mä tykkään, musta on hieno, vaikka mä en itse mulle mitään nostalgiaa niinku nostalgia filmiä kohtaan. Ei, ei, voi mitään, kun nostaa hattua kodakille. Ja onhan näitä nyt kodakki, kodakki taas nostanut, nostanut, päätään siinäkin mielessä, että viimeisimmät filmit elokuvissa, Star Wars ja vastaavat, on, on kuvattu filmille. Ja musta se on niinku, se on tavallaan hienoa, hienoa vaikka, vaikka sitten kuitenkin digitaalisesti ne esitetään ja ne skannataan ja niin poispäin. Mutta siitä huolimatta niin mahtava juttu, että katsotaan todella innokkaasti jo mitä että mitä tämän, tämän kanssa tulee. Mutta sitten mennään seuraaviin asioihin. No niin. Tämä on suhteellisen näppärä tabletti, josta mä erityisesti tykkäsin tästä, tästä tavasta, että saa helposti pysyyn tässä, helposti pysyy pöydällä tämän tuen ansiosta. Tämän tuen ansiosta tämän saa myöskin näppärästi näppärästi pöydälle näin ja helppo taputtaa. Erittäin monipuolinen laite ja tämä toimii Android-käyttöjärjestelmällä. Ja mä tässä Lightroomia testailin android appsi Toimii tosi makeasti ja tosi näppärä. Ja niin kuin tässä on tämä videotykki, eli tuolta laitetaan päälle projektori vahvista, ota projektori käyttöön, niin sieltä näkyy. Mutta kaikin puolin näppärää, esimerkiksi kuvaajalle, jos näyttää portfoliota, niin mikä se näppärämpää kuin oma tykki, oma tykki mukana, Esi pitää esityksiä ja vastaavia, niin aivan älyttömän hyvä ja tosi helppo, nopea käyttöne. Yli niin toinen, kuten näkee tästä kuvasta, niin, niin, kohtuullisen hyvin heijastaa tuohon valkoiselle seinälle. Tai heti mikä mikään ihanteellinen kangas, mutta valkoinen maalattu seinä näyttää toimivan oikein hyvin ja, ja niitähän nyt löytyy joka paikasta. Et jos tosiaan sitä omaa portfoliota haluaa näyttää, niin tosi, tosi kätevästi tämän tykin kanssa, tykin kanssa, toimii. Voisin hyvin kuvitella, että tämä voisi olla niin valokuvaajan apuvälineenä, jos Android-maailmaa käyttää, esimerkiksi jos on PC ja Android-puhelin, niin tämähän on ihan loistava, loistava tabletti siihen käyttöön. Siinä oli suurin piirtein kaikki tällä kertaa, mutta tässä on vielä yksi juttu jäljellä. Mulla on pieni trivia-kysymys. Kuka osaa sanoa, miten nämä neljä pehmoleilua liittyy valokuvauksen historiaan? Luvassa on kunnia ja mainetta. Valitettavasti mitään palkintoja mulla ei tällä, tällä kertaa ole jaossa, mutta laittakaa tämän videon kommentteihin Twitteriin, tai muihin sosiaalisen median alustoille. Ja pingatkaa mua viikon päästä, niin kerron sitten, mitä nämä liittyy. Niin, ja ensi viikolla kommentteja EOSin M-sarjan peilittömistä. Mulla oli ne kokeiltavana tosi niin, niin, kuin varmaan, jotka on näitä seurannut, niin tietää. Valitettavasti en vielä ehtinyt sitä julkaisemaan, että mä oon sen kuvannut kyllä, että mun pitää vielä se editoida. Mun nyt ei muuta kuin miettimään, mitkä ne neljä pehmolelu on. Ja vaikka siellä on kylmä, niin nyt on hieno kuvata ulkona pakkasessa. Moi!